Tervetuloa kuuntelemaan Didriksenin taidemuseon podcastia. Helsingin maantiede on ainutlaatuinen. Osa kaupungista sijoittuu saarille ja niemille, joilla meri syleilee sen polveilevaa rantaviivaa. Yksi näistä saarista on kuusi saari, ja siellä sijaitsee Marie louise ja Gunnar Didrikseni vuonna 1965 perustama Didriksenin taidemuseo. Kuusi saaren pääsee siltaa pitkin kahdesta eri suunnasta, ja museo sijaitsee saaren länsirannalla. Itse museorakennus poikkeaa suomalaismaisemaan perinteisesti liitetystä vertikaalisuudesta, joka ilmenee esimerkiksi talojen harjakatoissa tai mäntymetsien pystyhongissa. Niiden rinnalla Diedrikseenin taidemuseo on kuin tutkielma horisontaalisuudesta. Kevyesti viettävän rantatontin korkeammalle kohdalle sijoittuva matala rakennus, henkii estetiikaltaan ja brutalistiselta arkkitehtuuriltaan 1900-luvun puolivälin designajattelua. Museon ulkotilojen katseen vangitsia on sisäpihan suuri, minimalistinen vesialas. Kyseessä ei kuitenkaan ole vain ainutlaatuinen vesiaihe, vaan ihan oikea uimaallas. Taidemuseo oli nimittäin aikoinaan perustajiensa Marie-Louise ja Gunnar Diedrichsenin koti. Tässä podcastissa kerromme museon perustamisesta, sen upean taidekokoelman rakentamisesta sekä talon rakentamiseen johtaneesta yllättävistä tapahtumista. Museokierroksella saamme kuulla museon perustajista ja heidän rakkaudestaan suomalaista ja kansainvälistä taidetta ja arkkitehtuuria kohtaan sekä heidän ystävyydestään tunnettujen taiteilijoiden kanssa. Museossa voi hyvinkin tavata ihmisiä, joiden nimi on Diedrikseen. Suku on pitänyt johdonmukaisesti yhteyttä taiteilijoihin ja taidemaailmaan jo kolmen sukupolven ajan. Oppaamme tässä podcastissa on poikkeuksellisen pätevä kertomaan meille museosta, sillä hän on Mari Luis ja Gunnar Diedrikseni lapsi Jenni Diedrikseen. Hei, olen iloinen, että saan toimia oppaanasi ja jakaa rakennukseen liittyviä tarinoita kanssasi. Voit kuunnella podcastia kulkiessasi museossa ja sen ympäristössä, mutta se toimii hyvin myös talon historiasta kertovana äänioppaana, jota voit kuunnella, kun sinulle parhaiten sopii. Tervetuloa mukaan! Dietrichsenin taidemuseon on suunnitellut maineikas arkkitehti Biljo Revel. Rakennuksen arkkitehtuuri ja muotokili ovat ajattomia, ja museota jossa sisä- ja ulkotilat sulautuvat yhteen, on ansaitusti kutsuttu Helsingin kulttuurikeitaaksi. Keitä olivat Marie-Louise ja Gunnar Didrikseen ja miksi ja miten he rakennuttivat museon? Isoiseni Gunnar Didrikseen muutti Tanskasta Suomeen vuonna 1927, ollessaan 24-vuotias. Vain kolme kuukautta myöhemmin, eli vuonna 1928, hän perusti maahantuontiyrityksen, Transmeri Oy AB. Yhtiö toi maahan ja valmisti pääasiassa kansainvälisiä tuotemerkkejä ja on edelleen merkittävä toimija alallaan. Kynnar tapasi isoäitini, suomenruotsalaisen Marie-Louise Granfeltin, itsenäisyyspäivän operetissa Helsingissä 6. joulukuuta 1938. He rakastuivat ja menivät naimisiin vain viisi kuukautta tapaamisen jälkeen. Molemmat nauttivat musiikista ja huomasivat pian jakavansa myös intohimon taidetta kohtaan. Ensimmäinen heidän yhdessä hankkimansa teos oli Pekka Halosen Ateria vuonna 1942. Hankinta tapahtui teoksen kannalta onnekkaalla hetkellä. Rakennus, josta se oli noudettu, tuhoutui vain muutamaa viikkoa myöhemmin Helsingin pommituksissa Pariskunnan taidekokoelma sai siis alkunsa Halosen maalauksesta, ja Gunnarin menestys liike-elämässä mahdollisti hankintojen rahoittamisen. Didrikseneillä oli taito löytää uusia lahjakkuuksia, ja he tukivat monia aloittelevia suomalaistaiteilijoita. Museon suomalaisen taiteen kokoelmaan kuuluu teoksia muun muassa Helen Serfbekiltä, Akseli Galeen Gallelalta, Hugo Simberiltä ja Eila Hiltuselta. Museon kokoelma on vuosien mittaan jatkanut kasvuaan. Nykyisin siihen kuuluu noin tuhat teosta. Mukaan mahtuu niin maalauksia kuin veistoksia, kotimaista taidetta ja kansainvälistä modernismiakin, minkä lisäksi kokoelmassa on myös esikolumbiaanisten ja aasialaisten korkeakulttuurien esineistöä. Kokoelman kansainvälisiä huippunimia ovat muun muassa Pablo Picasso, Salvador Dali, Alberto Giacometti, Vasili Kandinski. Lisäksi kokoelman helmiin kuuluu Suomen ainoa Mark Rothkoon teos ja Manner-Euroopan laajin Henry Mooren veistosten kokonaisuus. Mari Luis ja Gunnar hankkivat ensimmäiset esikolumbiaanisen kulttuurin esineet 60-luvun alkupuolella. Gunnar on kuvailut hankintaa kokoelma kommenteissaan. Kolumbusta edeltäneen taiteen tuntemuksemme oli käytännöllisesti katsoen olematon – Kunnes me vuonna 1962 näimme Tukholmassa Bukovskilla näyttelyn. Meidät lumosi se uusi maailma, joka avautui eteemme laajuudessa, josta emme olisi voineet uneksiakkaan. Kolumbusta edeltänyt ajanjaksohan käsittää kymmeniä eri kulttuureja 3000 vuoden ajalta Amerikan mantereella ennen eurooppalaisten tuloa. Seuraavana vuonna teimme ensimmäisen hankintamme pienen istuvan Najariithahmon Meksikosta. Se on yhä yksi rakkaimmista esineistämme. Muut muinaiskokoelman esineet ovat peräisin lähinnä muinaisesta Kiinasta ja Persiasta. Kokoelman vanhin esine on yli 6000 vuotta vanha persialainen malja. Hienoa kokoelmassa on se, että se on aidosti yhteistyön tulos. Isovanhempieni ainoa ehto hankinnoille oli nimittäin se, että molempien täytyy pitää teoksesta. Muun muassa tästä syystä kokoelma on myös niin monipuolinen. Se kertoo myös paljon heidän suhteestaan taiteeseen pariskuntana. Kuten Kunnar Diedrikseen asian itse kertoo. Kokoelmamme ei ole museo sanan varsinaisessa merkityksessä. Emme ole keränneet minkään määrätyn suunnitelman mukaan, emmekä väitä omistavamme edustavaa kokoelmaa, kenenkään taiteilijan tai koulukunnan töitä. Tämä on täysin henkilökohtainen kokoelma taidetta, joka on meidän mielestämme kaunista ja mielenkiintoista. Lienee jo aika mennä käymään museossa. Heti pihaan tullessa huomion vie punatiilisen rakennuksen voimakas horisontaalisuus. Rakennuksen ympärillä kasvaa korkeita mäntyjä puistossa, joka on täynnä veistoksia. Didrikseen onkin Helsingin ainoa julkinen veistospuisto. Kohti museota astellessa katse kiinnittyy eteläafrikkalaisen taiteilijan, Lionel Smithin valtavaan vihertävään ihmiskasvoja esittävään pronssiveistokseen. Teoksen nimi on Assemble ja se katselee museon edessä olevan pysäköintialueen ylitse. Teoksen suuri koko, intensiivinen katse ja kauniit kasvonpiirteet vetävät vierailijan huomion puoleensa kuin magneetti. Assemble onkin puiston valokuvatuimpia veistoksia. Rakennusta lähestyessään käviä ohittaa myös muita veistoksia. Museolla johtavan tien päästä löytyy Atom Peace, brittiläisen Henry Mooren kuuluisa pronssiteos, 1960-luvun puolivälistä. Kun veistoksen kohdalla kääntää katseensa oikealle, näkee museon komean sisäänkäynnin, joka sijaitsee U-kirjamme muotoisen museorakennuksen sisäpihan perällä. Betonibrutalismin piirteitä kantavassa rakennuksessa on suuret ikkunat, joista näkee museon sisätiloja ja siellä olevaa taidetta. Sisäänkäynnille johtava piha on rakennettu kahteen tasoon alemmalla tasolla sijaitseva ja veistosten ympäröimä, suorakaiteen muotoinen uima-allas välkehtii turkoosina. ulko allas on Suomessa harvinaisuus, tai ainakin oli rakennuksen valmistumisen aikoihin, ja kiinnittää aina vierailijoiden huomion. Pihan ylemmältä tasolta pääsee museon ulkoovelle. Sen lähellä on toinen Henry Mooren upea veistos. Reclining figure on pedestal. Arkkitehti Viljo Revel suunnitteli sisäpihan uimaaltaan peiliksi, joka päiväsaikaan heijastaa ympäröivää luontoa. Öisin taas maalauksia ja veistoksia. Piha on mielestäni kuin elävä taideteos, joka muuttuu vuorokauden ajan, vuoden aikojen ja näyttelyiden mukaan. Sisäpiha on aina yhtä rauhallinen ja kutsuva vuoden ajasta riippumatta. Altaan turkoosi vesi ja rakennuksen tiilenpuna sekä betonielementtien harmaa yhdistyvät kesällä nurmikon vehreyteen ja talvella lumen valkoisuuteen, mikä on hyvin rauhoittavaa. Sisäpihan nähdessäni tunnen aina ihmeellistä tyyneyttä. Minulle se on paikka, jossa mieli ja sielu lepäävät. Reclining figure on a pedestal on yksi lempiteoksistani, koska se liittyy niin läheisesti isovanhempiini. Viljo Revel esitteli heidät Henry Moorelle 1950-luvun lopulla, ja heistä tuli sydänystäviä. Revel oli omien sanojensa mukaan vakuuttunut siitä, että veistos täydentäisi hänen oman arkkitehtoonisen luomuksensa. Niinpä isovanhempani ostivat vuonna 1961 ensimmäisen Moorensa. Ja se on siitä lähtien sijainut täällä sisäpiholla. Kun Henry Moore kuoli vuonna 1986 useat museot eri maissa halusivat järjestää hänen muistonäyttelyynsä. Mooren ja Dirikseenien läheinen ystävyys sai leski Irinan kuitenkin valitsemaan ensimmäisen muistoneyttelyn paikaksi Diriksenin taidemuseon. On aika astua raskaasta modernista tiikkiovesta museon aulaan. Suoraan edestä löytyy vastaanotto ja museokauppa. Ne sijaitsevat entisessä talonmiehen asunnossa, joka muutettiin käyttötilaksi peruskorjauksen yhteydessä vuonna 2014. Oikealla näkyy osa museosiivestä, parkettisali ja maanalaisiin näyttelytiloihin vievät portaat. Käydään kuitenkin ensin vasemmalla, missä sijaitsee perheen koti. Jenni toimi oppaana. Astumme nyt olohuoneeseen. Täällä ovat aikoinaan asuneet isovanhempani yhdessä isäni, setieni ja tätini kanssa. Perhe asui alunperin merikadulla lähempänä Helsingin keskustaa, mutta isovanhempani halusivat muuttaa rauhallisempaan paikkaan. Kuusi saareen lähtö oli siihen aikaan melkein kuin olisi muuttanut maalle, sillä saarella oli vain muutama muu huvila. Nykyisin täällä on yli sata rakennusta ja saari on myös suurlähetystöjen suosiossa. Seisomme nyt kodissa, joka rakennettiin vuonna 1957. Se on lähes täsmälleen samassa asussa kuin isovanhempieni aikaan. Suuri osa alkuperäisestä modernista skandinaavisesta sisustuksesta on tallella. Minusta olohuone huokuu edelleen samaa lämpöä ja viihtyisyyttä kuin silloin, kun täällä vielä asuttiin. Vierailijoiden kuulee usein sanovan, että museo on kuin astuisi kotiin, joka tosin on epätavallinen ja varsin ainutlaatuinen. Kuten jo mainittiin, talon ja museon suunnitteli aikoinaan arkkitehti Viljo Revel. Alkuperäinen asuinosa valmistui vuonna 1957, ja museosiipi rakennettiin vuosina 1964 ja 1965. Viljo Revel kuuluu suomalaisen arkkitehtikunnan tunnetuimpiin nimiin. Hänen kansainvälisistä töistään kuuluisin lienee Toronton kaupungintalo Kanadassa. Kaupungintalon suunnittelusta järjestettiin aikoinaan maailman suurin arkkitehtikilpailu, johon lähetettyjen yli 500 ehdotuksen joukosta voittajaksi nousi Revelin suunnitelma. Rakennushankkeen kuluessa Revel taivutteli Toronton kaupungin hankkimaan suuren yli kolme metriä korkean Henry Mooren veistoksen nimeltä The Archer, joka seisoo kaupungintalon edessä tänäkin päivänä. marie Louise ja Gunnar olivat ensin ottaneet yhteyttä ajan johtavaan arkkitehtiin Alvar Aaltoon ja pyytäneet tätä suunnittelemaan heille talon samaan henkeen kuin Maire ja Harry Gulliksenin Villa Mairea Normarkussa. Julkiset hankkeet pitivät kuitenkin Aallon niin kiireisenä, että hän oli joutunut pahoitellen kieltäytymään tehtävästä. Niinpä Aalto suositteli Didrikseenille kollegaansa Viljo Revellia vakuuttaen, että tämä olisi ainoa, joka voisi yltää kodin suunnittelussa samalle tasolle kuin Aalto itse. Olen aina ajatellut, että Revellin valinta arkkitehdeksi oli aikoinaan kuin kohtalon johdatusta. Ilman häntä ja erästä toista odottamatonta tapahtumaa ei museota luultavasti olisi tänä päivänä olemassa. Yksi ensimmäisiä asioita, jonka kävijät panevat talossa merkille, on suihkulähteen rauhoittava solina. Kasvien ympäröimä suihkulähde muodostaa olohuoneen keskelle pienen talvipuutarhan. Puutarhaa kehystävien italialaisten marmorilaattojen ja korkeasta kattoikkunasta lankeavan luonnonvalon ansiosta tunnelma on kuin roomalaisessa atriumissa. Puutarhan takana sijaitsee kirjastonurkkaus. Kirjastoa vastapäätä on ruokasali. Pöydän yläpuolella oleva kattolampu kannattaa panna merkille. Se rakentuu lampun keskeltä, säteittään ulospäin suuntaavista lasipuikoista. Valaisin on kuin moderni versio kristallikruunusta. Sen on suunnitellut itävaltalainen Friedhelm Bagalovits. Valaisimen teki aikoinaan suosituksi amerikkalainen arkkitehti John Lautner, joka tunnetaan Los Angelesin ja Palm Springsin seudulle Kalifornian suunnittelemistaan modernistisista asuintaloista. Pyöreä painike seinällä on valaisimen mekaaninen himmennin, todennäköisesti Suomen ensimmäinen yksityiskotiin asennettu himmennin. Ruokasali on erityisen merkityksellinen siksi, että Idea Taidemuseosta syntyy juuri täällä. Isoäitini järjesti mielellään illallistilaisuuksia. Isovanhempani olivat seurallisia ja suuri osa seurustelusta tapahtui juuri tämän ruokapöydän ympärillä. Pöytää voitiin tarvittaessa pidentää niin, että sen ääreen mahtui 12 vierasta. Sen enempää illallisvieraita ei isoetini mukaan voinutkaan kutsua, jos halusi ehtiä seurustelemaan kaikkien kanssa. Tämän pöydän ääressä on nähty valloittavia persoonallisuuksia. Taiteilijoita, arkkitehtejä, poliitikkoja ja jopa kuninkaallisia. Osa heistä oli vakiovieraita, kuten kuvan kuvanveistäjä Edla Hiltunen ja presidentti Urho Kekkonen, joka piipahti ehtiessään kylään diidekseenneille. Kekkonen sanoikin kerran, että ei hän tiedä toista yhtä mieluisaa vierailukohdetta silloin, kun hänellä on ylimääräistä aikaa. Isoäitini piti huolen siitä, ettei yhdellekään vieraalle tarjottu kahta samanlaista illallista. Hänellä oli muistikirja, johon hän kirjasi päivämäärän, illallisvieraat, tarjoilut ja jopa sen, miten oli itse pukeutunut ja mikä taulu oli sinä iltana riippunut ruokasalin seinällä. Ruokasalissa oli myös muuan salaisuus. Isoäidin paikalla oli salin koko lattiamatossa painonappi, jota hän painoi jalallaan aina kun saliin tarvittiin henkilökuntaa. Tuo painonappi on yksi monista talon piiloominaisuuksista. Illallisvieraat hämmästelivät, miten henkilökunta osasikin tulla juuri oikealla hetkellä korjaamaan astiat tai täyttämään viinilasit. Se oli kuin taikuutta. Eräillä illallisilla oli vieraana sekä arkkitehti Revel että perheen hyvä ystävä taiteilija Rangni Vuosi oli 1962. Oli kaunis kesäilta. Seurustelu kävi vilkkaana ja pian keskustelu kääntyi Marie Luisin ja Gunnarin kasvavaan taidekokoelmaan sekä siihen, ettei kodin seinillä ollut enää tarpeeksi tilaa pitää kaikkia teoksia esillä. Silloin rangnikaveen kysyi, miksi eivät Marie Luis ja Gunnar rakentaisi galleria siipeä? jossa kokoelma olisi ystävien nähtävänä, Revel oli paikalla ja asiasta keskusteltiinkin tovi, mutta kukaan ei tietenkään ottanut ehdotusta vakavissaan. Vieraiden lähdettyä Gunnar sanoi pojalleen Peterille olevansa helpottunut siitä, että oli välttynyt ylimääräisiltä kustannuksilta. Peetrin kysyttyä, mitä isä tarkoitti, Gunnar vastasi. Arkkitehtikin on taiteilija, eikä hän enää koske kerran valmistuneeseen teokseen. Gunnar Didriksen sai kuitenkin yllättyä. Viikon päästä ovikello soi, ja isoisäni meni avaamaan. Ovella oli Viljo Revel, joka hymyili leveästi kainalossaan pahviputkilo, jossa oli museosiiven ensimmäiset luonnokset. Gunnar Didriksen kertoo tapauksesta päiväkirjassaan näin. Kaksi seuraavaa vuotta Revel teki ahkerasti töitä, voidakseen yhdistää kolme tekijää, eli arkkitehtuurin, taiteen ja luonnon museoksi, joka on kaunis ja jossa kävijät voivat tuntea olonsa kotoisaksi. Mielestämme hän on onnistunut siinä. Eikä eräs taidearvostelija syyttä ole katsonut rakennuksen kuuluvan Viljo Revellin kaikkein kauneimpiin luomuksiin. Mielestäni on uskomatonta, että oikeat ihmiset sattuivat olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, minkä tuloksena syntyi tämä meille niin tärkeä museo. Valitettavasti Revel menehtyi ennen kuin museosiipi ja Toronton kaupungintalo valmistuivat, eikä hän siten ehtinyt näkemään luomuksiaan valmiina. Taloon liitetty museosiipi valmistui keväällä 1965. Siitä oli alun perin ajateltu yksityistä galleriaa, jossa ystävät, vieraat ja perhe voisivat nauttia kokoelmasta. Rakentamisen aikaan kuitenkin nousi esiin ajatus siitä, että siipi voitaisiin antaa myös laajemman yleisön käyttöön. Museoidean hahmottuessa isovanhempani oivalsivat haluavansa jakaa kerämänsä taideaarteet myös suuren yleisön kanssa. Niinpä museo avasi ovensa yleisölle syyskuun ensimmäisenä päivänä vuonna 1965. Ja syyskuun 16. vietettiin museon virallisia avajaisia presidentti Urho Kekkosen ja hänen puolisonsa Sylvi Kekkosen kunnioittaessa tilaisuutta läsnäolollaan. Rouva Sylvi Kekkonen julisti museon virallisesti avatuksi. Avajaiset olivat kaunis tilaisuus, johon osallistui yli 200 kulttuurin, liike-elämän ja politiikan merkkihenkilöä. Museon edellinen johtaja Peter Didrikseen oli tuolloin 15-vuotias. Hän muistaa hyvin päivän, kun museo avattiin vieraille. Museo oli auki kaksi tuntia ja koko sen ajan sinne jonotettiin. Myin tasan 200 lippua, jotka maksoivat kaksi markkaa kappale, mikä vastaa nykyrahassa noin neljä euroa. Alussa museo oli auki kahdesti viikossa kahden tunnin ajan, keskiviikkoisin ja sunnuntaisin. Äiti myi lippuja ja toimi oppaana. Häntä kuvailtiin lehdissä Helsingin tyylikkäimmäksi museooppaaksi. Siitä lähtien perhe eli kiehtovaa kaksoiselämää. Yhtäältä yksityistä, toisaalta vapaaehtoisesti julkista. Museo on ensimmäinen koti, jossa muistan asuneeni. Asuin täällä lapsena ennen kuin koti avattiin yleisölle vuonna 1993. Rakennus oli siihen mennessä toiminut samanaikaisesti kotina ja museona 28 vuoden ajan. Näitä kahta tilaa erotti toisistaan vain olohuoneen ja aulan välissä oleva verho. Joskus vieraat kurkistivat verhon taakse nähdäkseen, mitä täällä tapahtui, tai tervehtiäkseen isoisäni, jolla oli tapana istua ikkunan ääressä tai lukea kirjaa kirjastonurkkauksessa oranssissa nojatuolissa. Isoisäni luki lähes kaikki kirjat, jotka tänäkin päivänä löytyvät kirjaston hyllyiltä. Peter Dietrichsenin ollessa vielä museon johtaja, vieraat kysyivät häneltä usein, millaista oli asua kodissa – joka oli samanaikaisesti museo, jossa kävi ventovieraita ihmisiä. Peter vastasi paljolti samoin sanakäänteen kuin hänen vanhempansa aikoinaan kuvasivat asiaa, Marie Luisin sanoin. Nautimme keräämästämme taiteesta ja olimme iloisia voidessamme näyttää sitä ystävillemme ja muille, jotka arvostivat sitä. Niinpä sitten ehdotettiin, että avaisimme museomme yleisölle. Monet luulivat, että niin läheisesti kotimme yhteydessä oleva galleria olisi häiritsevä. Me emme ole kuitenkaan huomanneet sitä kuluneiden vuosien aikana, vaikka meillä on ollut tuhansia kävijöitä. Tai vastoin. Meille on tuottanut suurta iloa tavata monia heistä. Heidän arvostuksensa on korvannut vaivamme monin verroin. Vuonna 1993 osia kodista avattiin yleisölle. Viljo Revellin, didrikseenien kotia varten suunnittelemat arkkitehtoniset yksityiskohdat ovat nyt kaikkien nähtävissä. Talossa on useita kiinnostavia rakennustaiteellisia yksityiskohtia. Olemme jo käyneet ruokasalissa ja kirjastossa ja tutustuneet talvipuutarhaan. Sen vieressä oleva akvaario oli sekin osa alkuperäistä suunnitelmaa kun muuttivat taloon vuonna 1958. Akvaariota vastapäätä on lasten leikkihuone, avara tila, joka saa valonsa kattoikkunoista. Lastenhuoneen massiivinen puinen liukuovi on yhä paikallaan. Äänieristetty ovi vaimensi lasten äänet, kun olohuoneessa kestittiin vieraita. Leikkihuoneen oikealla seinällä on neljä ovea, jotka johtavat lasten makuuhuoneisiin. Ensimmäisen oven takana asui perheen esikoispoika Jon, syntynyt vuonna 1945. Seuraavassa huoneessa Hans, syntynyt 1949. Sitten Peter, syntynyt vuonna 1950 ja vuonna 1953 syntynyt Anne Marie, perheen kuopus ja ainoa tytär. Poikien huoneesta poiketen Anmarilla oli oma vaaleanpunaiseksi kaakeloitu kylpyhuone. Anmarin makuuhuone on nykyisin avoinna yleisölle ja vieraat voivat myös käyttää Anmarin WC:tä, jonka ikkunasta avautuu kävijöiden mielestä yksi Helsingin parhaista toilettinäkymistä. Leikkihuoneen seinän sisältä löytyy viehättävä yksityiskohta. Yksi lempitarinoitani on miten Viljo Revel rakensi Hansenen sähköisen pienoisrautatien leikkihuoneen seinän sisälle. Revel oli kuullut isoisäni sanovan Hansille, että pojan suurin aare pitäisi myydä, koska sille ei ollut tilaa uudessa nykyaikaisessa kodissa. Revel sanoi, että Hansin täytyi saada pitää junaratansa, ja hän kyllä osaisi piilottaa sen niin, ettei kukaan edes arvaisi sen olemassaoloa. Pienoisrautatie on asennettu leikkihuoneen ja ruokasalin välisen seinän sisään, mistä sen voi tarvittaessa vetää esiin. Nyt palaamme olohuoneeseen, josta jatkamme kohti suuria maisemaikkunoita. Niiden äärestä löytyy Henry Mooren kuuluisa pronssiveistos, vuonna 1975 valmistunut Three Piece Reclining Figure. Näistä ikkunoista avautuu kaunis näkymä merenlahdelle. Ylöspäin katsoessa näyttää siltä, kuin sisätilan katto jatkuisi talon ulkopuolelle. Revellin suunnitteluestetiikan mukaisesti talon linjat ja muodot ulottuvat myös ikkunoiden ulkopuolelle ja luovat siten tunteen, että sisä- ja ulkotilat sulautuvat saamattomasti toisiinsa. Laituri pilkottaa rannassa puiden välistä Lisäni Peter Diedekseen haaveili vuosikymmenet vanhan laiturin kunnostamisesta, mikä lopulta toteutettiin vuonna 2014 peruskorjauksen yhteydessä. Museovieraat voivat nyt tulla paikalle myös veneellä, tai kun museo järjestää kuljetuksen erityistilaisuuksiin. On jännittävää saapua museoon mereltä käsin. Rantaan johtavan polun vasemmalla puolella on kiviveistos. Se on isovanhempieni hautamuistomerkki. He halusivat tulla haudotuksi yhdessä, paikkaan, josta näkyy meri ja auringonlaskut. Muistomerkin on veistänyt arvo Siikamäki, ja se on osuvasti nimeltään Tyhjä hauta. Muistomerkissä on paaden päälle rakennettu pieni hautakammio, jonka kivinen ovi on puoliksi auki. Museokäynnin lopuksi voi käydä haudalla ja kulkea samalla veistospuiston halki. Olohuoneen suuria ikkunoita vastapäätä on matala, tiikkinen kaapisto. Sen keskeltä löytyy piilotettu baarikaappi, joka edustaa tyylipuhdasta 1900-luvun puolivälin modernismia. Erikoistilaisuuksissa tai opastetulla kierroksella voi joskus päästä kurkistamaan baarikaapin sisään. Kun kaapin ovet avataan, esiin liukuvat juomalasihyllyt, jotka toimivat myös tyylikkäänä tarjottimina – Pullot on järjestetty kaapin ovien hyllyille. Nämäkin yksityiskohdat ovat Revelin ja hänen toimistonsa suunnittelemia. Kaapiston toisella puolella on portaat, jotka ennen johtivat alakerrassa sijainneisiin, mari Luisin ja Gunnarin huoneisiin ja saunatiloihin. Nykyisin alakerta on henkilökunnan käytössä, minkä lisäksi siellä on kokoushuone, jota vuokrataan myös ulkopuolisille museon näyttelyihin liittyvien tilaisuuksien yhteydessä. Olohuoneessa on vielä yksi piilotettu yksityiskohta. Kirjaston urkauksessa yksi kaapiston osa on tehty erilaisesta puusta. Museon puurakenteet ovat kaikki tiikkeä, mutta tämä kaappi on tehty pähkinäpuusta. Kaapin sisällä on radio ja vanhanaikainen Philipsin levysoitin. Se oli isoäitini lahja isoisälleni tämän 50-vuotispäivänä vuonna 1953. Revel halusi, että lahja otettaisiin myös uuteen kotiin, huolimatta siitä, että hänen näkemyksensä oli ehdottoman modernistinen. Laitteet on siksi piilotettu kirjastonurkkauksen rakenteisiin. Museossa käviä panee väistämättä merkille luonnonvalon määrän. Valoa tulee paitsi lattiasta kattoon ulottuvista ikkunoista, jotka ovat rakennusaikaansa nähden poikkeuksellisen suuria myös kattoikkunoista. Revellille oli tärkeää, että koko rakennus kylpisi luonnonvalossa. Marie-Louise Dietrichseen kuoli vuonna 1988. Muutamia vuosia ennen kuolemaansa hän yritti useampaan otteeseen hankkia kuvanveistäjä Eila Hiltuselta Veistoksen, jota piti yhtenä taiteilijan kauneimmista teoksista. Hapon kestävästä teräksestä valmistettu veistos muistuttaa kukan taivasta kohti kurkottavia terälehtiä. Ei ihme, että Hiltunen antoi teokselle musiikkitermiin viittaavan nimen crescendo, joka merkitsee voimistumista. Kyseinen veistos oli taiteilijalle kuitenkin äärimmäisen rakas, eikä hän raaskinut luopua siitä. Peter Didrikseen muistelee tapahtumien myöhempää kulkua. Äitini oli ollut niin ihastunut Crescendo-veistokseen, että ehdotin isälleni teoksen hankkimista äidin muistoksi. Isä otti yhteyttä taiteilijaan, joka koki, että ajatus oli sydäntä särkevän kaunis ja oli nyt valmis luopumaan teoksesta. Hän halusi kunnioittaa Mariluissaa, ja mikä olisikaan ollut parempi tapa tehdä se kuin Crescendon välityksellä. Teos on ollut vuodesta 1989 lähtien oleellinen osa veistospuistoa ja sen jalustaa, koristaa teräslaatta, johon on kaiverrettu sanat Marie-Louise in Memoria. Gunnar kuoli puolestaan vuonna 1992. Pariskunnan koti avattiin yleisölle virallisesti vuonna 1993 mikä merkitsi lisäystä museon käytettävissä oleviin näyttelytiloihin. Sittemmin jälkeläiset ovat vaikuttaneet museon toiminnassa kahdessa sukupolvessa. Maria Didrikseen on työskennellyt museossa yli 20 vuotta miehensä Peterin rinnalla, ja vuonna 2020 hänet nimitettiin taidemuseon johtajaksi. Hän on vasta kolmas johtaja museon 55-vuotisen historian aikana. Marian yhteys museoon ulottuu kuitenkin vielä kauemmas. Teini-ikäisenä hän vieraili ensimmäistä kertaa museossa näyttelyssä, joka oli suuri tapahtuma Helsingin kulttuurielämässä. Maria kertoo. Ensimmäinen muistikuvani museosta on vuodelta 1975. Olin 16-vuotias ja äitini toiminut katsomaan kiehtovan taiteilijan Reidar Säröstöniemen näyttelyä. Hänet tunnettiin Lapin shamaanina. Sekä museo että Säröstöniemen värikäs taide tekivät minuun tuolloin suuren vaikutuksen. Hän on edelleen kotimaisia suosikkimaalareitani. Muistan, että Jonan museon ulkopuolella ulottui aina Kuusisaaren tielle saakka. Säröstöniemen näyttely oli kävijämäärällä mitattuna museon suosituin näyttely vuosikymmenten ajan. Siinä vieraili yli 21 000 kävijää yhden kuukauden aikana. Tuolloin en olisi ikinä arvannut päätyväni naimisiin perustajien pojan kanssa, luovani täällä uran ja ryhtyväni lopulta museojohtajaksi itsekin. Taival on ollut antoisa, enkä voisi kuvitella kiinnostavampaa ja inspiroivampaa työpaikkaa. Ensimmäisenä vuosikymmeninään museo oli avoinna vain kahtena päivänä viikossa. Vuonna 1997 Aukioloaikoja kuitenkin laajennettiin kuuteen päivään viikossa ja museon toiminta vilkastui. Seuraava sukupolvi halusi vaalia Mari Luisin ja Gunnarin jättämää perintöä ja varmistaa, ettei se painuisi unohduksiin. Museosta rakennettiin vuosien saatossa kulttuurinen instituutio ja menestyksikäs brändi. Vuosina 2013 ja 2014 Toteutettiin mittava peruskorjaus, jonka yhteydessä painotettiin rakennuksen turvallisuutta, toimivuutta ja saavutettavuutta. Tämä osaltaan edisti museon kasvua ja mahdollisti uusien asiakasryhmien palvelemisen entistä paremmin. Museo tunnetaan myös korkeatasoisista palkituista näyttelyjulkaisuistaan. Nykyään museossa vierailee 50 000-70 000, 000 kävijää vuodessa. Järjestämme kolme näyttelyä vuosittain ja niillä on usein myös yhteys museon omiin kokoelmiin. Museon historian aikana on järjestetty laaja joukko erilaisia näyttelyitä, joissa on esitelty maalauksia, veistoksia, valokuvataidetta, muinaisia kulttuureja ja jopa muotia ja sisustussuunnittelua. Edvard Munk, Vincent van Gogh ja Kasimir Malevich ovat olleet museon nimekkäimpien näyttelyiden joukossa. Isovanhempieni Hartain toive oli saada jakaa taidekokoelmansa ja kotiinsa ystävien ja yleisön kanssa. Me taas olemme halunneet kunnioittaa tuota toivetta jatkamalla aktiivista museotoimintaa ja varmistamalla, että se säilyy kiinnostavana myös tuleville sukupolville. mari ja Gynnarin omin sanoin. Toivomme, että museostamme tulisi kaiken kauniin tyyssiä. Ja että se tuottaisi muille yhtä paljon iloa kuin se on tuottanut meille. Toivottavasti olet nauttinut ohjelmasta. Tervetuloa tutustumaan Didrikseenin Taidemuseoon ja sen näyttelyihin.